Mulla on sulle rakennuskysymys. Kuinka pitkä munasuu on? Ei ymmärrä. Kuinka pitkä munasuu on? Onko sellainen kilometri? Ai jaa, ei se ole kuin muutaman sentin. Onko tää rakennusinsinööri? Joo, mutta ei mulla sitä munaa ole kuin ihan 2-3 senttiä. Ai siis se muna on 3 senttinen. Niin. Pitäisikö kasvattaa vähän? Ei se enää kasva, kun mä oon eläkkeellä. No kannattaisiko käyttää munan kasvatinta? Ai, olisiko täällä joku menetelmä, miten saisi kasvaa? Joo, mutta me ollaan tällainen TV-kysely, että haluatteko te, että me julkaistaan tää televisio? Kyllä te voitte julkaista. Selvä. Nimet ja kaikki. Kysymys numero 1. Oletko homo? En mä semmoista oikein harrasta. Numero 2. Oletteko ikinä vetänyt käteen? Onhan mä tietenkin, mutta se on niin vaikeaa, kun se on niin lyhyt. Kysymys 3. Johtatteko se naisia? Mitä? Kysymys 3. Oletteko se ikinä saanut naisia? Saanut naisia? Niin. En mä ole niinku sillain, ne on tyrkyttänyt. Onko se saamista? En mä nyt oikein tiedä. Kysymys 5. Oletteko se homo? En mä omaksi tietääkseni. Kuka sen osaa sanoa? Selvä. Kiitos kyselystä, niin voitte vielä kertoa, että onko teillä Mikä? Kiitos kysymyksistä. Voitte vielä kertoa, onko teillä tissit? Tissit? On, ne kato, kun mä oon sen verran lihava, niin on niitä suonut tulee tissiä. Oletteko te kenties transu? Mikä se tarkoittaa? Transseksuaali. Mitä se tarkoittaa? Oletteko nainen, joka pukeutuu mieheksi? En mä oo niin mä oon kyllä pukeutunut mieheksi, mutta eikö se ole sallittua? Siis oletteko pahamainen suora? En mä oo itse tunnen. Saanko tulla imetä munaa? Onko sitä paljon, että pystynkö mä? Selvä. Emme julkaise tätä televisioon. Kyllä, mä tykkäisin, että se olisi hienoa. Ai televisio, mille kanavalle? Mikä kanava olisi toive? Ei, mahdollisimman monelle kanavalle. Selvä. Hei hei. No hyvä.